Isänpäivä on tulossa ja mä tulin helpottamaan sun lahjavalintaa. Finsketin vaatteet on vailla vertaansa ja aivan loistava lahjaidea. Mä ihastuin tähän Samman huppariin ja nappasin matkaan muutamat bokserit, mutta valikoimastahan löytyy muun muassa pipoja sekä iso valikoima vaatteita unisex sekä miesten mitoituksilla. Koko valikoima S-3XL. Finsket-malliston sävyt ja kuosit kertoo tarinaa suomalaisesta luonnosta. Löydät metsän tunnelmaa, siivekkäitä ystäviä ja vedenalaista maailmaa yhdistettynä laadukkaaseen luomupuuvillaan. Tää on unisex-malliston ihana huuhka ja kollege ja koko on S. Näissä Finsketin vaatteissahan yhdistyy suomalainen laatu, vastuullinen asenne ja aito rohkeus olla oma itsensä. Valikoimasta löytyy myös ihania sisustustuotteita, joissa jatkuu sama luonnollinen kauneus. Finsketiltä saat paitsi ihanat postikortit, myös salmiakkikaramellit mukaan ja pakettihan on aivan täydellinen. Helppoa, aitoa ja sydämellistä, ihan niin kuin Finsket. Käy tutustumassa ja valitse omat lahjasuosikkisi.